hetkone. Mitä tällä tapaa? Oh my god. Ei vittu, tää on paska peli. Ei vittu, enpä jaksa pelaa näin vastaan täällä aalla. Tätä kannaa jo kahdeksi, kun tuo partsi. I see I tried to shoot players with fire. Couldn't be my own team. Vittu, jauho jengiläinen kanaa siinä saatana. Ihan fiiliksis. Ihmisiä kuolee. Jee. Rampil heikko. Ei vittu, tää nörtti tulee joka kerta samaan aikaan. Vittu. Tommotti sanoo penku vaikka jopano. Ei ole. Tommos jääni sekas päästelee. Mä en ymmärrä pitsiä tässä niinku. Nice. Kuka tuli keskoree? Bossi vaan. Pääs mentistä alas jo. Läpi. Bossi aiki. On PL jo. Yksi ainakin. Oho. Rape your mommo. Hei mun rattiin et koske, vitu apina saata. Ommi on narin. Kaikki nyt vaan vittu ahistaa. Tänäkin mä sanoin yhdellä. Vittu anna ahistaa, meitä kaikki ahistaa. Se on pitänyt sitä. Mua ahistaa työskennellette ne vammaisten kanssa. No älä. Totta, toi on mun seuraa. Mulla on ihan vaan, että mua ahdistaa työskennellä. Sama. Sulla oli tossa täydellinen erikseen vaan. Mut sä et ottanut sit. Niinku Erik ei ottanut työpaikkaa vastaan. Ei ollu ees hyvä. Vittu, pistä hypystä pää! Mitä rupesit tekemään? Vittu täptönsää mä saatana! Vituun kehitysvammanen paska saatana! Meni kyljelle ja taputti mahaa niinku hylly. Tää saattaa 50 lavi. Piti vetää sitä nopeesti. Ne on hyvä, kun olet sinne. Raivorunkku paras. Miten lähes yrittää? Vittu mummisrot, jumalauta. Mummin jäänteet. Kyllä. Se on suurta. Juu. Tää lähtee sun piikki. Alikka peli uska. Onko? No lähtee. Ooo! Odota. Ah, siellä liikaa. Oh! Ei syö! Mä... Sun efekti mies. Juu. Tää taas tyhjä. Kyllä. Aale, aika paljon kopin. Juu, crossis mukee. Aale tulee tavaraa. Sai tilaa jo, mit. Sai tilaa jo. Mit. Mä oon oman kesken savu auto. No. Vittu aivan paloissa, niin mä en voi tehdä mitään. Yks on vaan säätty hiljaa. Hiljainen ku, ei ku, pehmeä, ei ku. Hiljainen, hiljainen saatti. Onks tää joku koodi nimi vai? Komee. Turpa kiinni. Nice. Slave vika. Sai jotain. Mitä vittua sä saatana oikeesti vittu keskeryt se vingut siinä saatana? Vittu syö saatana vihun valoni, niin äijä vittu rupee vinkuu jostain vittu, että mä saatana vittu ammu. Enkä mä nyt vittu keskellä saa ammu. Ei, meillä on jäpät kolme avi. No vittu tää on vitun vittu oikeesti vittu. Loppuu se vittu kiroilu. Antakaa mulle jotain nyt vittu oikeesti ja nopeesti. Hyvä, kiitos. Saatana turpaa. Vittu, turpaako turpaa? Tää on tarjoka puukallaan. Miten voi myyä oman noin pahasti vittu? Oi vittu. Orjat kuuluukin myydä. Oho. Oho.